Tervetuloa uuden videon pariin, Soratin 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-22 My Team Career Mode. Tänään suunnataan Unkariin, Hungaroringille, ja kilpailusta voi tulla mielenkiintoinen, ainakin toivottavasti, haluaisin uskoa näin. Mutta heti ensimmäisenä, tässä ei ole pitkä tauko ennen kuin alkaa Unkarin GP, niin pistetään vähän weight trainingia Piastrille, koska viime jaksossa hommattiin Piastri takaisin meidän tallille, ja Schumacher vaihtoi sitten Red Bullille, joka oli aikamoinen yllätys. Mutta, ja Schumacher sai myös ensimmäisen podiuminsa, joten onnittelut siitä. Powertrain Department, otetaan Agri, saadaan vähän moraaleja tonne Powertrainiin, niin ehkä pikkusen vaikuttaa jollakin tavalla. Mie en oikeasti loppujen lopuksi tiedä, mitä noi moraalit sitten niinku tekee. Mutta katsotaan, pystytäänkö me mitään päivittämään oikeastaan täällä, että tämäkin pitäisi saa spekki kakkosta jossain vaiheessa. Ja no niin, ollaan päässyt tänne ja heti täällä nähdään, että kilpailusta tullaan näkemään pikkusen jopa vettä. Se voi muuttaa asioita, miten täällä sitten on vaikuttanut. Mersu ottanut jo vähän Red Bullia taas kiinni. Alfa Romeo on mennyt McLarenin ohi. Me ollaan todella tasaisena kaikki täällä. Et niin kun, nyt nähdään, Ferrari on noin 800 pisteen kohdalla. Me ollaan just 700 pisteen kohdalla. Viime vuonna tämä ero saattoi olla, että niin kun Mercedes oli jollain 1000 pisteellä ja Haas oli joku 700 pistettä. Niin tämä on paljon tasaisempi tämä gridi, mutta silti me tarvitaan vielä paljon päivityksiä tässä. Meillä on päivityksiä myös tulossa, en nyt muista no yksi päivitys vaan, mutta sekin tulee vasta Belgian jälkeen, joten toivottavasti saadaan tämänkin sain näiden vapaiden harjoitusten jälkeen vähän lisää päivityksiä autoon. Noniin, eikö vaan tire managementia. Katsotaan nyt, viime vuonna meillä oli todella paljon ongelmia. Meillä ylikuumeni renkaat täällä viime vuonna todella paljon, mutta toivottavasti tänä vuonna selvitään siitä sitten vähän paremmin. Samalla kun kelataan tässä aikaa, niin vähän formula-uutisia tältä välillä, että niin kun tänään kun mä kuvaan video, niin eilen, tai lauantaina kun mä kuvaan tätä video, niin perjantaina nyt tuli uutinen, että niin kun McLaren on virallisesti muka sanonut Ricardolle, että ne haluaa Piastrin hänen tilalleen. Ja se on semmonen, että tuo on aika iso juttu, että Ricardollahan kattaisi sen sopimus vielä tämän ja ensi kauden, mutta että ne haluaisi nyt Piastrin jo ensi kaudelle McLarenille, on iso juttu. Ja nyt tänään lauantaina, kun luin aamulla vähän Twitteriä, niin on tullut juttu, että Ricardo on ottanut yhteyttä Alppineen. Että voiko tämä nyt olla, että tulee Alppinen ja ton McLarenin varinen vaihtokauppa, että Piastri McLarenille, Alppinelle sitten Ricardo. Kyllä mä toivon kuitenkin, että Ricardo jatkaisi formuloissa. Se olisi nimittäin, ei voi samalla kaudella menettää kaksi varikolta hyvää kuljettajaa, niin kuin Vettel ja Ricardo, niin mä toivottavasti edes Ricardo pystyisi jäämään. Vapaa-harjoitukset ajettu, saatiin noin melkein 600 pistettä meille. Se on ihan ok, mutta katsotaan nyt vähän, että pystytäänpä tekemään jotain lisää päivityksiä, koska ne on nyt ne tärkeimmät asiat. Me halutaan lisää päivityksiä. Meidän pitäisi saada lisää päivityksiä. No niin, meillä on 1600 lähinnä noita pisteitä. Kai meillä nyt joku päivitys onnistuisi. Joku muu kuin durability. Meillä on kyllä täällä isot alennukset, joo, sen kautta joo, mutta moottorin saataisiin uutta päivitystä. Se on 27% mahdollisuus epäonnistumiseen. Täällä me ei voitakaan ottaa, meillä ei riitä pisteet. Ehkä meidän pitää vaan säästää nyt noita pisteitä. Musta tuntuu, että se on ehkä nyt paras, mitä voitaisiin tässä vaiheessa tehdä. 45, 37, 11, 54, 56. Okei, kyllä me tämän kesän viikonloppu voidaan vetää vielä näillä settareilla. Ei kun vaan aika ajoi. Paljon paremmin. Olen nyt sekunti nopeampia, mitä viime kierroksella. Ja nämä kaksi vikamutkaa meillä meni vielä niin huonosti ekalla kierroksella. Joo. Vähän menee kyllä pitkäksi tuo, mutta siinä on jotain, mitä me voidaan vielä parantaa.
Mitäs Piastri on tehnyt? Se on sekunnin päässä. Ykkössektori 30, kakkossektori 40, vikasektori 40 ero. Joo. Järjestetty. En kyllä tiedä, mistä noi ajatti tässä saa repästä. Ihan reissä, jos ollaan, niin en tiedä, mistä noi ajat mun pitäisi vielä repästä. No, 40 parannettiin vielä, mutta sija 21. Mitä tähän voi sanoa? En oo ainakaan tyytyväinen. Brittien. Kaikki britit top kolmosessa. Kova juttu niiltä. Piastri pääsee jatkoon. On meitä 60 nopeampia. Me ei oltu kaukana sijasta 20, mutta Albon tippuu tällä kertaa sitten myös, mutta toivottavasti kilpailussa saa jotain aikaan. Tää on tosi valitettava asia tämmönen. Mä oon miettinyt sitä vähän, että niin kun, vaikuttaako siihen se, että niin kun, esimerkiksi nähdään nyt, että me ollaan heikoin talli. Me ollaan tosi lähellä Williamsia, eli me ollaan Williamsin kanssa aika tasaisia. Että niin kun Latifia me voitettiin jälleen kerran aika, jossa että niin kun Latifin voittaminen on helppoa. Mutta sitten Albon on taas vähän parempi, niin koska sen statsit on todennäköisesti paljon paremmat kuin Latifilla. Mutta mä muuten veikkaan sitä, että niin kun, esimerkiksi niin kun Aston Martin, okei, nekin on paljon korkeammana. Mutta sitten kun otetaan vaikka Piastri ja meidän niin kun tekoälyauto, eli Piastri ajaa sitä autoa ja Piastri on tekoäly meidän tallissa. Niin kun me tiedetään jo se, että tekoälyllä on paremmat suoranopeudet ja muutenkin nopeampi on niiden auto koko ajan. Niin vaikuttaako se siihen, että miksi Piastri vähän niin kuin ylisuoriuttuu ton auton kanssa? Että sitten jos mahdollisesti tulee se AI straight line speed homma päivitys, että ne korjaa sen, niin onko sit, tuleeko käymään sit niin, että Piastri tulee myös tippumaan vähän niin kuin taaksemmaksi meidän mukaan? Tää on mun teoria. Mä toivon, että tää teoria pitää paikkansa ja että se teoria pitää myös siten paikkansa, että kun ne korjaa sen, niin sit se tulee silleen, että Piastrikin tippuu vähän niin kuin meidän mukaan tässä. Koska just tällä hetkellä tää on tosi haastavaa muuten, mutta katsotaan miten kilpailussa. Me ollaan ennenkin näiden vaikeiden aikojen jälkeen. Ja okei, pakko se mainita se, että niin kun, joka viimeiset pari peliä, niin kun varmaan vuodesta 19 pelistä lähtien, AI on niin kun yhdellä kierroksella todella nopea. Yhden kierroksen vauhti on AIlla ollut aina tosi nopea. Mutta katsotaan miten se nyt sitten tässä kilpailussa vaikuttaa. Mennään kilpailun pariin. It's race day in Budapest as we get ready for another round of Formula One action. We're not expecting too many retirements at this circuit. There are plenty of current and former drivers with flawless finish rates here. In particular, Ralf Schumacher, who made it across the line in all 10 of his Hungarian Grand Prix starts. Located 12 miles northeast of the Hungarian capital Budapest, the 14 corners of the Hungaro Ring are steeped in history and prestige. Overtaking's always been difficult on this technical 2.7-mile track, but the last few years in particular have turned up some exceptional races. So let's hope we're in for another one here today. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lando Norris will lead us away from pole position, and it's Charles Leclerc in P2. Considering the rest of the grid, we have Russell, Hamilton, Daniel Ricciardo, and Sainz. Verstappen, Bottas, Mick Schumacher, and Fernando Alonso. Gasly, Joe, Esteban Ocon, and Magnussen. Oscar Piastri, Albon, Lance Stroll, and Teo Pourchaire. Vettel, the Flying Finn, Latifi, and Yuki Tsunoda. Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Tätä näyttää meidän strategia tällä hetkellä, että mä yritän ajaa mediumeilla niin pitkään, kunnes toi vesisade tulee. Toki turvautu tänään voi vielä vaikuttaa, mutta mediumeilla niin pitkään kuin mahdollista. Jos vesi tulee, niin sit otetaan todennäköisesti ne intermediate-renkaat, kun mä veikkaan, tuo vesisade tulee olemaan sen verran kovaa. Jos ei, niin softit loppuu ja niille sitten katsotaan, miten tullaan pärjäämään. Ja muutenpa ei oikeastaan muuta, että hyvä, toivottavasti hyvä kilpailu Piastrille, toivotetaan tästä. Ei mitään ongelmia, meillä itse asiassa 95% meillä energistore alkaa olemaan vähän kulunut. Ja kärki oli silleen, että McLaren Ferrari, Mersut, McLaren Ferrari, joten mielenkiintoinen kisa saadaan tästäkin aikaan.
No niin, kisa alkakoon. Startista ok, toivottavasti. Vähän ehkä pientä rengassutia tohon. Tulee tohon alkuun. Latifi saa rakettilähdön. Latifi sai oikein kunnon rakettilähdön. Ei lähdetä puskemaan tähän, koska ei haluta mitään ongelmia sen enempää tähän autoon. Kyllä me nyt Tsunoda edellä toivottavasti pysyttäis. Tsunoda kyllä pystyy olemaan siinä ulkokautta täällä nytten poruka ohi. Jos voitais yrittää, ei voi, ja edelleen se on Tsunoda siinä meidän vieressä. Päästään kuitenkin haastamaan edelleen. Tässä ulkokautta. Wow. Tsunoda sisällä. Latifi, jätetila. Pakko oli meillä vähän kanttaripäätä. Latifi ei muuten jättänyt meille yhtään tilaa. Onko Piastri noussut vai tippu? Piastri on tainnut tippua muutaman sijoituksen. Ei, sitä me ei oltaisi kyllä haluttu kuulla. Nyt Latifi vierelle. Kyllä, Purser lähtee Piastria haastamaan. Edelleen meidän vanhat tallikaverukset, tai siis molemmat on meidän entisiä tallikavereita, mutta toinen on myös nykyinen, mitä mä selitän, en tiedä. Nyt olisi tärkeää päästä siihen Latifin rinnalle. Latifi kyllä pysyy edellä hyvin. Tällä lentelle osia. Kenenkään siipi se on nyt ollut? Toivottavasti ei vaan Piastrin. Sitä me ei haluttaisi ainakaan. Ja se näyttää olevan Piastri. Tai en tiedä, Piastri oli kyllä vaan pitkäksi. Voiko se olla, että se oli ajovirhe vai? Voiko siellä olla sitten siipirikki? Miten tää laitetaan näin hiljaa? Nyt pitäisi siellä lentelee taas siiven palasia. Kenen siipi nyt irtos, en tiedä, mutta tää laitetaan tosi hiljaa. Vitsi, kun tää on niin kapea tää rata, me ei voi lähteä yrittämään ohituksia. Tämähän on silti vaan, miten hitaasti kaikki täällä edessä kulkee. Nyt olisi tärkeää päästä Piastri ohi. Ja taitaan, on päästään Piastri ohi. Sitten seuraavana on Nicolas Latifi. Albon menee varikolle. Ocon yrittää mennä varikolle, mutta se ei pääse. Purser oli edessä, se ei päässyt sen takia varikolle. Oho! No, tää nousi siitä parisia, mutta nyt tulee sitten taas haastoa varmasti takapäin. Okei, Purserillakin on damage. Noustaan siitä yksi sijoitus. Mietinkin vähän, että kyllä Purserin pitäisi olla vähän nopeampi, mutta saahan DRS sen avulla. Ehkä pysytään hetken tuolla kanadalaiskuljettajan edessä, mutta kohta ne lähtee haastamaan meitä. Piastrilla vähän teknisiä ongelmia autossa. Tota me ei oikeastaan oltaisi haluttu kuulla, mutta katsotaan miten se nyt selviää tästä eteenpäin. Kovaa taistelua Albonia vastaan, Latifia vastaan. Latifi ei jätä meille kyllä. No jättää kyllä tilaa, mutta olisi se voinut enemmänkin jättää. Latifi pääsee meidän ohi. Sitten lähtee Strollikin haastamaan. Me saadaan ulkolinja tähän. Pitäisi päästä vähän edelle tässä, niin päästään melkein puhtaasti eteen. Hyvä. Meillä vaan ei nopeutta riitä. Ei jättänyt. Nyt kyllä puski sitten Strolli todella oudosti. Et meillä ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin vaan lähteä ajaa toi mutka suoraksi. Mä muuten just tämän, että miten Norris voi olla noin kaukana meistä? 10 kierrosta ajettiin tässä kisassa. Ja se vetää tuolla niinku jo ottamme muutaman mutkan päässä meistä, että ottaa kierroksella kiinni. Uusi strategia, mutta mihin me saadaan se uusi strategia, kun meillä ei toimi MFD? Hetkone, vettä! Nyt rupeaa sataa vettä. Okei. Jäähän me vielä 9 kierrokseksi. Tää on tietoinen riski, mutta teammate is in the pits. Tää muuten sataa tosi kovaa jo. Tää oli muuten virhe. Tää oli muuten virhe. Se tässä suoralla muuttu kunnon kaatosateeksi.
Ja nyt meillä on joku probleemikin jo. DRS pois käytöstä. Siis suoralla tuo muuttui, tuo vesisade. Se näytti niin pieneltä aluksi, mutta näin nopeasti siitä tulikin näin isoja. Nyt on meidän kilpailu sitten ihan kokonaan kyllä. Tarvitaan turva-auto, jos halutaan. Mutta meidän kilpailu päättyy ennenaikaisesti. MGUH meni rikki. Ei voi olla totta. Miten tässä sitten sattui taas näin käymään? Sprintissä viimeksi. Okei, no tässä ehkä näkee nyt sen, että miksi meillä ei ole... Miten meillä on niinku durability, miten me ollaan kuitenkin aika vähän sitä päivitelty. Niin tässä sen näki. DNF. Kilpailun tulokset on tässä. McLaren ottaa jälleen kerran voiton. Norris ottanut ylivoimaisen voiton. Yli 14 sekuntia eroa Russelliin. Ricardo myös podiumilla. Muuten täällä ei ole mitään oikeastaan ihmeellistä, että Alfa Taurit ei saanut pisteitä. Tää on hyvä juttu. Alfa Aston Martinitkaan ei saanut pisteitä. Myös hyvä juttu. Ja keskeyttäjänä oli sitten minä ja Latifi. Piastri jäi kierroksella ja eipä muuta siinä. Taas vähän ikävä kilpailu meille tähän väliin. Standingit. Leclerc johtaa 24 pisteellä Hamiltonia. Konstruktoreissa ei muutoksia. Meillä on edelleen 16 pistettä eroa Alppineen. Se pitää olla vähintään se 16. Meidän pitää saada nyt saada Alppinea kiinni, mutta jos tykkäsitte tästä Unkarin GP-kilpailusta, niin pistäkää videolle tykkäystä. Tilatko kanavassa, että uusia, niin ette missaa tulevaa loppukautta. Loppukausi tulee olemaan mielenkiintoinen. Toivottavasti se 1.08 päivitys on tulossa tämän ensi viikolla ja muuttaisi tätä MyTeamia entistä paremmaksi. Ja nähdään sitten Belgian kilpailun parissa. Se oli Raatinen 25. Heipä hei!